mihin ne varmasti linkataan kans. Sillä väli Komulainen radalla. Koko ylivertin yli sieltä. Rotsain liitoa, kyllä. Ja frontti viimeinen taisi olla. Uskalla väittää, että Komu ehkä muutaman tunnin täällä viettänyt. Näyttäisi vähän siltä. No kun on tämmönen parkki, niin on kyllä hyvä syy Kuopiossa. Iso väki ääriä. Ja sit lähtee. Onnellisia nyt. Nyt on mennyt oikeaan osoitteeseen.